aiheena tosiaan on kammioista kaikkeen maailmaan. Ja mun sydämen lähellä on ollut aina, kun mä 2005 lokakuussa annoin elämäni Jeesukselle, niin mun sydämen lähellä on aina ollut todistaminen Jeesuksesta, Kristuksesta. Ja silloin keväällä 2006 yksi helluntalainen Uudessakaupungissa veikin mut kadulle, ja siitä asti mä oon niinku tykästynyt kertomaan ihmisille Jeesuksesta, Kristuksesta. Yksi tapa on tietenkin se katuevankeliointi, mutta meillä ihmisillä on monia eri tapoja. Jumala voi antaa niitä lisää meille, itse kullekin sopivan tavan. Mutta mä haluan rohkaista Herrasta Jeesuksesta todistamisen tärkeyteen. Se on tärkeä asia. Ja johdantona mä haluan kertoa Sauluksesta. Saulus, joka sai myöhemmin nimen Paavali, vainosi Herran Jeesuksen seuraajia. Apostolien teot 8.3 sanoi näin. Mutta Saulus raateli seurakuntaa, kulki talosta taloon, raastoi ulos miehiä ja naisia, toimitti heidät vankilaan. Oli ilmeistä, että nämä Herran Jeesuksen seuraajat erottuivat selkeästi muusta maailmasta, ja heidät voitiin todeta ja tuomita Jeesuksen Kristuksen opetuslapsiksi. Ei ollut Saulukselle epäselvää, että he olivat Herran seurakuntaa. Hän, Saulus, puhkui uhkaa ja murhaa Herran opetuslapsia kohtaan. En tiedä Sauluksen metodeja tunnistaa Herran Jeesuksen opetuslapset, mutta tiedän, että kun hajannus seurakunnassa tuli, niin apostolien teoissa lukee 8:4-5. Ne, jotka näin olivat hajaantuneet, kulkivat paikasta toiseen ja julistivat evankeliumin sanaa. Filippos meni Samarian kaupunkiin ja saarnasi kansalle Kristusta. Ja Ananias sanoi apostolien teot 9:14. Täälläkin hänellä, eli Sauluksella, on ylipapelta saatu valtuus vangita kaikki, jotka huutavat avuksi sinun nimeäsi, eli Jeesuksen Kristuksen nimeä. He olivat rohkeita Herran Jeesuksen todistajia ja tietenkin Pyhän Hengen voimassa. Sivuasiana totean, että tässä vaino ja hajannus vain lisäsi evankeliumiin leviämistä ja tuotti uusia Herran Jeesuksen seuraajia. Jumala sen tietenkin kaiken teki. Olen kuullut tai lukenut ajatuksen, että vaino oli alkuseurakunnan kohtu. Eli näyttäisi siltä, että ainakin vainoissa Kristuksen ruumissa, eli seurakunta kasvaa ja vahvistuu. Ja Sauluksen kääntymys ja kääntymyksen tulos, eli hedelmä. Täällä apostolien teot luku 9:1-20, nyt mä luen tämän koko pätkän Sauluksen kääntymyksestä. Saulus puuskui yhä uhkaa ja murhaa Herran opetuslapsia kohtaan. Hän meni ylipapin luo ja pyysi täältä kirjeitä Damaskoksen synagogille sitä varten, että jos hän löytäisi sen tien vaeltajia, miehiä tai naisia, hän saisi tuoda heidät sidottuna Jerusalemiin. Kun hän oli matkalla ja lähestyi Damaskosta, taivasta leimahti yhtäkkiä valo hänen ympärilleen. Hän kaatui maahan ja kuuli äänen sanovan, Saul, Saul, miksi vainoat minua? Hän kysyi, Herra, kuka olet? Ääni vastasi, minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Nouse ja mene kaupunkiin, niin sinulle sanotaan, mitä sinun on tehtävä. Miehet, jotka tekivät matkaa hänen kanssaan, seisoivat sanattomina. He kyllä kuulivat äänen, mutta eivät nähneet ketään. Saulus nousi maasta, mutta kun hän avasi silmänsä, hän ei nähnyt mitään. Kädestä taluttaen hänet vietiin Damaskokseen. 3 päivään hän ei nähnyt mitään, ei syönyt eikä juonut. Damaskoksessa oli opetuslapsi nimeltään Ananias. Herra sanoi hänelle näyssä, Ananias, tämä vastasi, tässä olen Herra. Herra sanoi, nouse ja mene kadulle, jota kutsutaan suoraksi kaduksi, ja kysy Juudaksen talosta Saulus-nimistä tarsolaista. Hän on rukoilemassa, ja on nähnyt näyssä Ananias-nimisen miehen tulevan sisään ja panevan kätensä hänen päälleen, että hän saisi näkönsä takaisin. Ananias vastasi, Herra, olen monelta kuullut siitä miehestä, kuinka paljon pahaa hän on tehnyt sinun pyhillesi Jerusalemissa. Täälläkin hänellä on ylipapelta saatu valtuus vangita kaikki, jotka huutavat avuksi sinun nimeäsi. Mutta Herra sanoi hänelle, mene, sillä hän on minun valittu aseni, viemään minun nimeäni pakanakansojen ja kuninkaiden ja Israelin lasten eteen.
Minä osoitan hänelle, kuinka paljon hän joutui kärsimään minun nimeni tähden. Ja niin Ananias lähti. Hän meni sisälle taloon, pani molemmat kätensä Sauluksen päälle ja sanoi, Saul, veljeni, Herra lähetti minut. Jeesus, joka ilmestyi sinulle tiellä, jota kuljet, hän lähetti minut, jotta saisit näkösi takaisin ja täyttyisit pyhällä hengellä. Ja heti oli kuin suomut olisivat pudonneet Sauluksen silmistä, ja hän sai näkönsä. Hän nousi jalkeelle ja hänet kastettiin. Saatuaan ruokaa hän vahvistui. Saulus oli opetuslasten keskuudessa Damaskoksessa muutamia päiviä. Heti hän alkoi saarnata synagogissa Jeesusta julistaen, että hän on Jumalan poika. Paavalin kääntyminen oli radikaali. Hän teki parannuksen eli mielenmuutoksen. Kolmeen päivään ei nähnyt mitään, ei syönyt eikä juonut. Ja hänet kastettiin. Eli siinä kolmessa päivän aikana Sauluksella oli varmaan niin kuin aika miettiä, että mikä on totta ja mikä ei. Ja ei varmaan ollut epäselvää, että nyt täytyy tehdä parannus ja kääntyä Jeesuksen puoleen. Kääntymyksensä myötä Herrasta Jeesuksesta tuli rakkain asia tai henkilö Saulukselle. Mä oon itseltäni tänä päivänä just kysellyt, että mikä tai kuka on minulle ja sinulle rakkaan juuri tänään, mutta mä oon itselleni tietenkin tehnyt tämän kysymyksen, että kun mä rupean miettimään, niin onko mulle joku asia tai henkilö rakkaampi kuin Jeesus Kristus tänä päivänä. Ja uskovalle mä ajattelen, että Jeesuksen Kristuksen tulisi olla se rakkain, varsinkin sen tähden, mitä hän on meidän puolesta tehnyt ristillä, sovittanut meidät Isän Jumalan kanssa. Ja kyllä mä oon tullut siihen lopputulokseen, että kyllä se on Jeesus Kristus on rakkain mulle. Näin Paavali kykeni olemaan Herran Jeesuksen todistaja. Kääntymyksensä myötä Herrasta Jeesuksesta tuli rakkain asia tai henkilö Saulukselle. Sittemmin Paavaliksi kutsutulle miehelle. Herra Jeesus valitsi kutsun ja täytti pyhällä hengellä Paavalin. Kuinka moni täältä aina haluaa täyttää pyhällä hengellä? Mä ainakin haluan ehdoittaa, että Herra sen tekee ja voi vaikuttaa meissä tänäänkin täällä ja nyt. Ja joka päivä. Näin Paavali kykeni olemaan Herran Jeesuksen todistaja. Heti hän alkoi saarnata ja julistaa Jeesusta muille, eli todistaa Jeesuksesta, että Jeesus on Jumalan poika. Raamatussa me tiedämmekin, miten Herra käytti Paavalia evankeliumin eteenpäin viemisessä ja käyttää edelleenkin kirjoitetun sanan kautta. Samoin meidän tulee tänä päivänä kääntyä omilta teiltämme ja lähteä seuraamaan Herraa Jeesusta. Parannuksen teko eli mielenmuutos on positiivinen asia. Kun pyhä henki kutsuu sisimmässäsi, vaikka tai minun sisimmässäni, mä koko ajan haluan myös vahvistaa, että mä puhun myös itselleni, ei vaan teille. Kun pyhä henki kutsuu sisimmässämme, vaikka vahvistamaan rukouselämääsi tai lisäämään raamatun lukemis- ja tutkimishetkiäsi, mä suosittelen, tee se. Aina jäät voiton puolelle, kun toteutat sitä, mihin Herra Jeesus sinua kutsuu, kehoittaa ja rohkaisee. Hänellä on niin paljon enemmän meille annettavaa kuin ikinä ehdimme edes pyytää tämän ajallisen elämämme aikana. Omasta elämästäni kyllä tiedän, mitä taistelua se välillä on. Lisätä esimerkiksi rukouselämää ja pysytellä siinä päätöksessä varsinkin. Monesti tulee jotain muita asioita. Heti tulee hirveästi asioita, mitä pitää tehdä ja ottaa ja sitoa kengännauhat ja kaikkea. Mutta se tässä tekeekin mielenkiintoista, kun huomaa välillä onnistuneensa. Ja siitäkin voi antaa kiitoksen ja kunnia Herralle Jeesukselle. Että joinain hetkinä me onnistutaan näissä asioissamme ja siitä se alkaa rullaamaan, kun se on Jumalan työ meissä. Ja me vaan yhdytään siihen Jumalan työhön, että pyhä henki sisimmässä kehottaa jotain ja me vaan niin kuin lähdetään mukaan siihen. Jumala vaikuttaa tahtomiseen ja tekemiseen myös. Kaikilla on aikansa ja paikkansa. Ensimmäinen korinttilaiskirja 3:6-9 sanoo, minä istutin, Apollos kasteli, mutta Jumala antoi kasvun. Niin ei siis istuttaja ole mitään eikä kastelijakaan, vaan Jumala, joka antaa kasvun. Istuttaja ja kastelija ovat yhtä, mutta kumpikin saa palkan oman vaivan näkönsä mukaan. Sillä me olemme Jumalan työtovereita, te olette Jumalan viljelysmaa ja Jumalan rakennus. Eli me olemme kaikki omalla paikallamme Jumalan työtovereita. Toiset ovat seurakunnassa erityisiä rukoilijoita,
Kaikki toivottavasti meistä rukoilee meistä uskovista, mutta jotkut on erityisiä rukoilijoita. Toiset palvelevat keittiössä, toiset ottavat ihmisiä vastaan kokoukseen alakerrassa tai yläkerrassa, lastentyö, äänentoisto, tekniikka ja niin edelleen. Ja toiset innostuvat juuri nyt evankelioinnista. Ja toiset syttyvät siihen myöhemmin ehkä. Tärkeintä on, että hän tai he, keiden sydämiin Jumala on laittanut minkäkin työmuodon, pitävät tulta yllä ja tekevät työnsä rakkaudesta Herran Jeesukseen. Ja rukoilevat sekä siunaavat muiden työtä Herrassa. Toisaalla Raamatussa, Matteuksen 13. luvussa, on kylväjävertaus. Kylväjä lähti kylvämään Raamatun sanaa, todistamaan Herrasta Jeesuksesta, ja mitä muotoja tai keinoja nyt voi olla Raamatun sanan kylvämisestä tänä päivänä ympäröivään maailmaan, joka vielä ei uskonut Herraan Jeesukseen. Ja me voidaan näitä keinoja nimenomaan rukoilla tänä päivänä, että miten me voitaisiin kylvää Jumalan sanaa tälle niin kuin arvomaailmaltaan erilaiselle maailmalle tänä päivänä, niin miten voisi kylvää sitä totuutta, mistä Hannakin mainitsi täällä. Meillä on se totuus, tällä seurakunnalla on totuus, Jeesus Kristus ja Jumalan sana. Tässä työssä meillä on jokaisella oma paikkamme. Tässä tulee tämmöinen esimerkki. Joku on syntynyt Korhosen sukuun, tiettyyn perheeseen, Halkotie 23500 Uusikaupunki. Ainut postinumero, jonka mä osasin ulkoa Uusikaupunki, niin mulla oli pakko laittaa. Hän on Jari Korhonen, ammatiltaan kaupan kassa. Tämmöistä ihmistä siis mun tietääkseni ei ole, mä vaan otin tämmöisen esimerkin. Hän uskoo Jeesukseen, Kristukseen. Kukaan muu kuin tämä Jari ei voi yhtä helposti kylvää Raamatun sanaa niihin paikkoihin, joita juuri luettelin. Hän on valittu Herran todistaja juuri niihin paikkoihin, eli elinpiireihin. Sinut ja minut on valittu kautta johdatettu. Jumala on sen tehnyt juuri niihin elinpiireihin, joihin juuri nyt kuulumme. Voimme olla siellä Jeesuksen Kristuksen todistaja. Voimme aloittaa rukouksella ja miettimällä, keitä elinpiireihin me kuuluu. Keinoja, työvälineitä todistamiseen, eli nämä elinpiirit, mitä nämä tarkoittaa. Tämä idea on tullut minulle XEE, evankeliointi elämäntapana kurssilta, jota käyn internetissä Zoomin ja WhatsApp-palveluiden kautta Bulgariasta käsin. Joskus on vähän vaikeaa, hankalaa olla yksin siellä Bulgariassa tässä kurssilla, mutta kaikki on tähän mennessä mennyt ihan hienosti, kun olen kokenut kuitenkin Jumalan johdatusta siinä. Aina ei ole ollut helppoa, mutta tämä elinpiiriajatus perustuu siihen, että Jumala on antanut juuri nämä ihmiset elämäsi tai elinpiiriisi, joita sinun tulee evankelioida ja opetuslapseuttaa. Eli näitä elinpiirejä on 8 kappaletta. Mä haluan nyt luetella ja sä voit ottaa ne sydämestä tai jättää, olla ottamatta, mutta mä itse havahduin siihen, kun mä rupesin miettimään näitä, että niin tosiaan, että joskus ne asiat tulee vaan automaattisesti, mutta joskus näihin pitää pysähtyä ja ajatella näitä vähän omassa elämässä. Eli ykkönen, ytimessä on ydinperhe, ne, jotka ovat saman katon alle. Mulle on Hanna ja Lahja. Eli siellä kotonakin mä tavalla tai toisella niin kuin omalla esimerkillä niin kuin suurimmaksi osaksi näytän, niin kuin julistan evankeliumia ja opetuslapseutan. Ja Lahja on ainakin, lapset on sellaisia, kun Lahjakin täyttää nyt tammikuussa 6, niin lapset ainakin sanoivat, että kuinka hyvin mä oon menestynyt siinä. Onneksi Hannakin osaa kyllä sanoa. Mutta. Toinen on muu perhe. Eli äiti, mun äiti, Raumala, isä Uudessa kaupungissa, pikkusisko perheinen ja isosisko. Että miten mä voisin heitä niin kuin evankelioida ja opetuslapseuttaa. Sukulaiset, eli mä oon merkannut tänne Jari Serkku, Marko Serkku, täti Leena ja niin edelleen. Kolmas ja neljäs on ystävät, eli mummo Iljana ja Krasimir siellä Bulgariassa. Ja toi Lupso, ketä tuossa oli mun kanssa samassa kuvassa, niin hän suostui tämmöiseen yhteen meidän XE-kurssiin, semmoiseen käytännön harjoittelijalle keskusteluun. Niin hän antoi elämänsä siinä Jeesukselle ja tajusi niin kuin evankeliumi, että Jeesus on jotain muutakin kuin Marian poika. Niin kuin Bulgariassa aika usein uskotaan, niin kuin tällainen, se on ortodoksinen maa uskonnoltaan. Niin. Mutta hän havahtui ja tajusi, ja Iljana, vanha, tai nyt niin vanha mummo, mutta mummo kuitenkin, semmoinen mukava mummo, jonka
kautta mä oon saanut eniten ehkä kielikylpyä, kielen opiskelua, niin suostui tähän keskusteluun ja kysyi, että milloin tehdään uudestaan tämä, että se oli niin mielissään siitä kuitenkin. Ja sitten on naapuri, viides ryhmä on naapurit, että ketä asuu, jos me ostaa kerrostalossa tai rivitalossa. Ja meillä on yksi perhe, mutta heihin mä en ole naapurustossa, mä en ole saanut kenenkään vielä sillä yhteyttä, enkä ota paineita siitä. Sillä mulla on täällä myös, että Seinäjällä jotkut odottaa 2022 kesällä, että me mennään niiden naapureiksi. Sitten on työ- ja koulukaverit, siihenkin mulla oli vähän vaikeuksia, mutta sitten otin, että kodittomien johtaja, koska me toimitaan myös ei-uskovien kanssa, niin yksi on semmoinen kodittomien paikka, jossa me joskus käytiin, mutta siihen johtajaan, niin en mä siihenkään saanut kontaktia sillä tavalla, enkä ole yrittänytkään, mutta mä nyt vaan merkkasin, että jos joku, niin toi. Ja seitsemäs on kristilliset kontaktit, eli mulla on täällä nainen seurakunnassa tai joku seurakuntalainen, koska kaikille seurakunnassa kävijöillekään pelastus ja evankeliumi eivät ole selkeitä asioita sit kumminkaan, jonkun tutkimuksen mukaan. Ja sitten on muu maailma, eli baari, mä oon merkannut baariin tai kadulle evankelioimaan Suomessa tai Bulgariassa, ihan miten vaan, mutta mä oon merkannut Suomen, koska kyllä mä haluan sieltä baarista ne ihmiset tuoda tänne seurakuntaan, että ne tulisi uskoa Jeesukseen ja Kristukseen, ainakin kertoa siellä Jeesuksesta sitten, kun se on mahdollista siis. Minulle tämä kurssi on tuonut lisää työvälineitä, miten aloittaa keskustelu hengellisistä asioista, eli kertoa Raamatun sanaa. Muun muassa kurssilla on onnellisuuskysely, jonka olen tehnyt joillekin ihmisille, ja he ovat omien vastauksiensa ääressä heränneet miettimään esimerkiksi, että miten sinne Jumalan taivaaseen oikein sitten pääseekään. Yksi kysymyksistä kun on, jos kävisi niin ikävästi, että kuolisit tänään, oletko 100% varma, että pääsisit taivaaseen? Ja toinen on, ajatellaan, että sitten seisoisit Jumalan edessä ja hän kysyisi sinulta, millä perusteella minun pitäisi päästä sinut taivaaseen, mitä vastaisit? Ja se perustuu myös siihen, että näitä ihmisiä, on niin kuin, niitä, heitä kuunnellaan, he saa miettiä sinä ääneen ja pohtia asioita. Ja niin kuin kunnioittamisen kulttuuri on tässä kurssilla tullut erittäin selkeästi, että me kunnioitetaan niitä, joiden kanssa me keskustellaan. Ja mä suosittelenkin miettimään, että mitkä ovat Jumalan sinulle antamat ihmiset, joihin juuri sinun tulee ystävystyä tai lähentyä ajallaan, ja ajallaan sitten kertoa uskostasi Herran Jeesukseen. Eli, ja laita ja kirjoita heidän nimensä vaikka paperille. Eli tämä ei ole sellainen ollenkaan, että mä en itsekään usko siihen, että okei, mä oon nyt sut tavannut kerran, niin sitten heti ruvetaan, ellei Pyhä Henki näin johdata. Pyhä Henki tekee työtä myös siinä ihmisessä, kun me rukoillaan hänen puolestaan ja avaa näitä tilanteita. Ja se on, ainakin mulle se on ollut sellainen, niin kun joskus mä otan itsekin turha paineita siitä, että miten mä todistaisin tuolle Jeesuksesta. Ja joskus on jäänytkin ihmisiä, että en mä ole todistanutkaan. Ja mulla on vaan semmoinen olosto, että ei ollut ehkä mun aika, että joku toinen on sitten, Jumala valitsee jonkun toisen. Eli ei näistä asioista mitään paineita kannata ottaa, vaan se tulee sitten sydämen halusta. Ja jos ei se tule sydämen halusta, niin melkein sanoisin, että ei ehkä kannata tehdä sit sitä. Eli ei ole sen aika siis vielä sille ihmiselle sun todistaa. Ja mitä parhainta mä oon Bulgariassa kokenut, että miten mä oon niinku parhaiten päässyt todistamaan, niin monia paikkoja, monia tilanteita, niin ilman esimerkiksi sitä, meidän lahja tuossa oli siinä konttassa jossain muuri aidalla, niin lahjan kautta. Sulla, jolla on lapsia, niin kattele sun lapsias, miten hienosti ne ystävystyy toisten lasten kanssa. Niin ehkä meillä on mahdollisuus ystävystyä niiden vanhempien kanssa samalla tavalla. Tietenkin aikuismaisesti sillä, mutta niin kuin, siinä on kenttää, mä luulen, ainakin pienten lasten vanhemmille. Ja tietenkin, jos on teini-ikäisiä, niin sitten on vähän erilaista. Mutta yleensä ehkä teini-ikäistenkin kohdalla, niin kukaan meistä me tiedetään, että ei vaikeuksia ehkä tätä elämää tule elämään. Eli kun teineille tulee vaikeuksia ja näin, niin sitten vanhemmatkin lähenee toisiaan, niin siinä voisi ehkä olla semmoinen. Mutta mieti sä omalla kohdalla, että mikä on sun sen hetkinen tilanteesi, elämän tilanteesi, ja sitä kautta lähde todistamaan. Mutta ennen kaikkea mä kehotan, että rukoile ihmisten puolesta, jotka on sun ympärillä, niin Pyhä Henki kyllä avaa ja on vapaa, on levosta käsin, mä haluan sanoa sen erityisesti. Ja yleensä Bulgariassa esimerkiksi. Okei, meille se on helppo, siellä me ollaan suomalaisia Bulgariassa ja ne kysyy, että mitä te täältä teette. No siinä on heti tilanne.
Että me ollaan täällä lähetystyössä ja kerrotaan Jeesuksesta, Kristuksesta, autetaan seurakuntaa tuolla. Markus tekee sitä, Hanna tekee tätä. Niin siinä on jo heti tilanne niin kuin avoin. Niin sulla voi olla myös sun elämäntilanteessa, että missä sä oot töissä tai täällä, niin voi aueta ihan ihmeellisellä tavalla. Niin kuin nämä. Ja Pyhä Henki antaa sulle sanottavaa. Se on siinä melkein tärkein asia, että Pyhä Henki antaa sen sanot. Se on niin luonnollista vaan sanoa sitten ne asiat, että luonnollisia asioita Pyhä Henki antaa. Mutta myös yliluonnollisia juttuja voi tulla profeetia, mutta niistä sitten joku muu voi enemmän opettaa kuin minä. Ja lopuksi, seuraa sinä Herra Jeesusta sillä paikalla, mihin hän on sinut asettanut. Jeesus on luvannut antaa sinulle levon ja voiman, eli Pyhän Hengen olla hänen todistajansa. Vaikka me ei nähdä useinkaan työmme tuloksia, niin työtä Jumala kuitenkin tekee salassakin. Usko ja luota siihen. Rukoile ja pyydä Pyhän Hengen johdatusta ja pidä sydämen silmät ja korvat auki. Herra Jeesus puhuu Pyhän Hengen kautta ja ohjaa sinun elämäsi. Eli sydämen, eli ajatus, tahto ja haluaminen. Kun sun ajatus, tahto ja haluaminen on avoinna Pyhän Hengen työlle ja äänelle, niin sä kuin itsestään tavallaan teet niitä juttuja, mitä Herra antaa sulle. Ja näin todistaminenkin tulee olemaan helpompaa sitten, kun me ollaan avoimia Pyhän Hengen työlle siis. Ja Herran Jeesuksen uskova ei todista pelastuakseen, vaan todistaa Herrastaan, koska on pelastunut hänen työnsä kautta. Hänen ristin sovituksen ja ylösnousemuksensa kautta me ollaan sovitetut. Me ei yritetä pelastaa itsemme, vaan me todistetaan, koska me ollaan pelastutut. Ja iloitsemme siitä pelastuksesta ja haluamme tarjota sitä muillekin. Ja mitä mä olen halunnut sanoa tällä kaikella? Tällaisina, kun uskomme Herran Jeesukseen, olemme kelvollisia Herran Jeesuksen todistajia menneisyydestämme huolimatta. Muistamme Sauluksen, jonka nimi vaihtui Paavaliksi. Toinen, yksi istuttaa, toinen kastelee, kaikki voimme kylvää, mutta Jumala antaa aina kasvun. Olemme yksi lenkki Jumalan pelastussuunnitelmassa, eli yksi lenkki. Me ei vaan aina tiedetä, että mikä lenkki sä oot ja mikä mä oon ja mikä joku toinen on juuri ton ihmisen pelastuksen kohdalla. Kaikella on oma aikansa ja paikkansa elämässämme. Ole levollinen ja luota Herran Jeesukseen. Mieti sinun elinpiiriäsi, ihmisiä sinun läheisyydessäsi. Herra Jeesus on laittanut sinut todistajaksi heille hänen rakkaudestaan, armostaan ja totuudestaan. Ihmisten on kuitenkin hyvä tietää jossain vaiheessa, että sä uskot Jeesukseen ja Kristukseen. Ellei ne näe sitä sun niin kuin käytöksistä, niin se on hyvä sanoa. Ja sitten myöhemmin ne tulee just kyselee ehkä asioita just sinulta. Että hei hetkonen, nyt mulla on tämä tilanne, että mä menen kysymään, toi uskoo Jeesukseen, mä tiedän sen, niin mä menen kysymään. Ja lopuksi mä luulen, että mulle tuli sydämelle tämmöinen ajatus. Ja mä niin haluaisin, että olisi sanoma Suomelle tai meille tai yleisestikin kaikille uskoville tässä maassa. Mutta tutkiskellaan ja mietiskellään sitä sitten ensi vuoden tässä tilanteessa 2023. Ajattelen niin, että tämä vuosi 2022 on voimakasta evankelioinnin aikaa Suomessa. Monet Herran Jeesukseen uskovat tulevat kammioistaan, eli sydämen piiloistaan, ja todistavat rohkeasti uskostaan Jeesukseen ja Kristukseen. Ja tähän Herra Jeesus antaa Pyhän Hengen voiman. Aamen.